Onko niinku siis eri päivänä mitä yleensä? Joo, mä kysyin, we see for the midsummer, I see. No niin, mikä sopii, että tota... Joo. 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 Joo, ja sitten en mä tiedä, miten sitten lähtee pois, että mä ilmoitetaan sitten sinne ristilään. Joo, selvä. Okei, selvä, kiitos. Hei, hei. Heippa, hyvää matka. Juhannuksessa nähdään. Joo. Joo, selvä, hei.